No niin, what up kansa, kuvataan uutta videoa ja nyt kuvataan sitä, mitä viime videossa sanoin, niin uuden auton esittely tai uuden. Joo, ei musta silleen kiire, että se on mulla aikaa, mutta tää keli on vähän sellainen, täällä on tummaa pilveä. No tässä ei ole niin paha, se on tuolla päin enemmän. Mä asensin tähän uudet vilkut, koska tässä on semmoset oranssit vakiovilkut, nyt tässä on tämmöset kirkkaat vilkut. Mä asensin niitä tossa vanhemmilla, niin silloin on sato, tai oli sellainen sadekuuro, niin nyt ei onneksi saada, nyt on kuivaakin. Niin. Ja jos jotain unohtuu sanoa, niin kirjoittakaa kommentteihin, mä vastaan. Voi vittaa, kun ampi on täällä sisällä. Noniin. Aika näyttää vaikka ulkopuolelta, miltä tää näyttää, tulla sitten tänne sisälle. Ootteks valmiit, lähdetään kattoo, miltä meesu näyttää. Kertokaa sitten kommenteissa MP, onko tää siisti, ajaisitteko te tämmöselle. Siinä on nyt yleisilmeiltä M102 koneella 2-litranen. Tosissaan V124. Pirun siisti malli muutenkin, mun mielestä yhtiä hienompia mersuja, mitä on ikinä tehty. Niin lähdetään vaikka vanteista eka. Niin. Vanteina tämmöset vähän niinku monoblogin tyylistä. Nää ei oo mono, ne aidot tälleen. Nää jotkuu, mitkä tässä lukee. Loringer on hienot, mun mielestä sopii tähän autoon pirun hyvin. Ja sit on eestä vähän matalempi, takanta vähän korkeampi, mutta sit kun istuu tota, niin menee ihan hyvää ja täällä muutenkin tota, täällä putki osuu melkein maahan, että on tää silleen hyvin matala. Tämmöseen auto, tämmönen auto muutenkin sopii mun mielestä, tää on ihan niinku tontiset. Tän auton iso ruoste kohta on tää, mikä tää nyt on, onks tää oikee etulokari, joo. Niin tässä on ainoat isot ruostet tässä autossa, mä ajetaan ottaa nää ruosteet nyt kiinni, että ei ala leviämään, että tohon vetää jotkut maalit päälle jotenkin siisit vetää ton, niin sit on hyvä. Tuossa on isommat ruosteet melkein koko autos. Tässä on siis pohja kova kaikkea. Tässä ei ole ikinä hitsattu pohjaa ja tälle, että tää on hyvä yksilö. Ja nyt mitkä mä vaihoin, niin kirkkaat vilkut tämmöset. Tässä on ne oranssit, paljon hienompi mun mielestä. Tää heti ulkonäkö ja paljon hienommaksi, kun on tuommoiset kirkkaat. Mun mielestä sopii pirun hyvin. Täällä on nää, mitkä nyt sanotaan tuulen ohjaimet, röökilipat. Niin tämmöset on tässä. Sit on ainoa lisävaruste tässä autossa on kattoluukku, ainakin mun mielestä ei oo mitään sähkölaseja eikä mitään, että kattoluukku ainoastaan. Sähköantenni, tää toimii, että aina kun käynnistää ton auton käyntiin, niin toi se antenni nousee silleen ylös itekseen ja menee alas, niin toi toimii, niin toi on pirun komea. Tummaa takavaloa, siinä lukee malli, 200E. Niin täällä on paksi, täällä on tällaiset kuin Jonne-ledit. Ne nyt ei näyttäis, kun tässä on vähän valoa, mut täällä on tämmöset Jonne-ledit, ne näkyy. Ihan siisti. Sitten tässä on tämmöinen alusta ja tässä on vahvari. Sitten siinä on, mä muistan mikä tämän nimi on, tää SPL vai ainakin tuolla lukee SPL tossa. Niin. Tämmönen. Sitten tässä on ollut subari, mutta sä äijätti sen pois. Niin tää on saa, mä oon ajatellutkin ostaa tää 12 tuumasen tai 15 tuumasen tai joku subarin. Niin tässä on valmiin kaikki johot ja kaikki. Tossa on niinku nää ja sitten täällä on nääkin valmiin vertu teipiluvaa. Niin. Ei joku supparikin aion hommaa kyllä. Ei näytä miltään juosten kustulta, tää on vedetty ihan kunnolle. Ja muutenkin tilava kontti, vaikka tää tuota sedan malli, niin nää on kyllä isoja autoja nää. Tässä videosta ette kun tuu näkee, jos te nähnyt liveen 124, tiedätte, että tää on iso auto, niin tänne mahtuu kyllä kamaa. Mä nyt en jaksa konepeltiä avaa, mutta siinä on se M102, 2-litrinen perus, ei oo mitään muuta. Mitä tää on 118 heppaa, vaan paljon tässä on. Niin tähän on vedetty joku tällään putkenpää tällään kahden. Ja tota, sitten tuolla on vissiin silleen, että tää on muuten suoraa putkea, mutta tuolla on katti tuolla keskellä, miten pitääkin olla, niin tuota, muuten tää on suoraa putkea. Kyllä silleen mörisää ihan kivasti, kun menee johonkin 3 tunnin kierrokset, niin kyllä silleen ihan ihanat äänet lähtee. Niin ralliratti löytyy, tää on pirun hyvä, se vakioratti nyt on ihan hirveä, mikä tässä on tässä V124, niin tää on kyllä paljon kivempi. Ja tuota, on siisti, tämmönen sopii tän auton väre muutenkin, haramaani. Tää on hieno. Sitten vissiin mun mielestä, mä en oo ihan varma, mä näin vissiin alun perin tää on asentanut. Mä voin olla vääräskin, mä en oo ihan varma. Voi että se on jälkeisen tämmöset kuin paremmat kajarit. Nää nyt sojaa hyvin, kyllä se suppari tarvii olla. Automaattiloota. Jotkut tykkää, jotkut ei. Itellä nyt oli ihan sama homma, että mä automaattiloutan vai manuaalin. Tuossa on kuitenkin tuon pakkovaihteet, siinä on kolmon kakkoin. Siinä on Eko ja Sporttimore vissiinkin. Kenwoodin tulee joku mankka ja siinä on perustunut ilmastointi, noi säädöt ja hanska lokeroa. Ja sit on tämmöset hienot penkin päälliset tämmöset nahkaset. Täällä on alla sitten vissi siinä kangaspenkit. Nää on mun mielestä siistit. Sit on takaan kanssa sama. Aika kattoo. Takanakin on tämmöset nahkaset pehmuset. Mun mielestä pirun siisti, mä tykkään. Et vähän tämmöset erilaiset, mitä ei yleensä kaikilla on. On hienot. Ja sit niinku näette, niin täällä ei ruosta niinku missään tota oven taas. Kun sä avaat oven, niin täällä ei missään tota ruostetta muutenkaan tässä. Ja täälläkään ei ole missään, paitsi nyt tässä on auton toiset ruosteet, niin on tossa. Et noikin ajetaan ottaa kyllä kiinni. Nää on vähän pahemmat, mutta onneksi nää on täällä sisällä silleen. No tuo on toi hanskalokero.
Siinä on joku juomapulloteline ja paljon tuolla on ajettu. 347 627 on ajettu tätä aika vähän mersuksi. Sehän on sanonta, että 500 000 kun tulee se on sisään ajettu. Että tämähän on vielä sisään ajos tää mersu, että tällainen ei ajettu vielä mitään. Tää ei asentanut niin tommosen parkki tosen kiekkojutun, tai tuolla on digitaalinen, että tarvii itse säätää, että semmonen automaatti, se on oikeesti hyvä, siis tykkään. Täällä on tää katturuukun mekanismi tossa, tossa on tuo katturuukka, että sen saa, tästä ei enää läpi, mut sen saa tolleen lippaa sen toista, sen saa avattua kokonaan. Mut on kyllä tykännyt, mulla on nyt viikon ollut tää vähän yli, itseasiassa eilen tuli viikko täyteen. Vähän yli ollut, tää on tykännyt siis. Mä haluan, että tää auto niinku pysyy mulle ja tätä ei myyä ja täällä mä tuun ajelemaan paljon. Kertokaa kommenteissa mielipide tästä. Ja täällä autollahan on tehty nyt pari roadtrippiä ja mähän kävin tossa viime viikonloppuun Seinäjoen Mersumiitissä. Mulla oli tässä matskuu siitä vähän, sen mä voin laittaa tähän. Niin tosiaan kävin Seinäjoen Mersumiitissä tällä nyt ekaa kertaa ikinä. Oli muuten siistiä, siis oli kyllä housut märkään, kun siellä kattelin niitä mersuja ja muutenkin niitä kuminpolttoja. Ai. Ekaa kertaa ikinä kävin siellä ja täällä on kyllä roadtrippiä tullut vetää. Ja on tää vielä kestänyt tai ei ole mitenkään hajonnut ja mitään. Et nyt sille alkaa luotto tulee tähän mopoon. Tähän autoon, niin Joo. Ei siinä. Pistäkää liike, kommentoikaa MP ja ei mitään. Nää seuraavassa videossa. Se on moro.